Yes. Seuraava biisi on jollain muotoinen raamatullinen kertomus. Sanotaan, miten sen ottaa. Se on kertomus taivaasta ja helvetistä. Biisi nimeltään Heaven and Hell. Thank you.
Kiitoksia. Kiitos apua, niistä on aina aikaisemmin paljon esiin. Joo, no helposti. Tämä ensimmäinen päivä on tässä aika raskas, painotteinen raskas perinen. Mutta nyt voi puhtaan sydämin sanoa, että tänä vuonna jokainen kappale, joka on valittu kullekin bändille, bändin jäsenet ovat sen päättäneet.